Hyvää päivää. Olen Tuomas Rantanen, olen kulttuurimielipide- ja tiedelehtien liiton puheenjohtaja ja Voimalehden kustantaja. Ja mulla on Kultin puolesta nyt ilo haastella Sarjainfon päätoimittaja Aino Sutista täällä. Ja Aino on tässä haastattelussa nimenomaan sen takia, että kun me Kultti järjestetään vuosittain tämmöinen laatulehtikilpailu, johon aina kutsutaan joku arvokas henkilö tekemään yksin omaan diktaattorina juruttamaan, että kuka valitaan vuoden laatulehdeksi, niin hänellä on oikeus myös antaa erilaisia kunniamainintoja. Tänä vuonna meidän laatulehtidiktaattorina toimii kirjailija, tietokirjailija, fiktiokirjailija, pamflettikirjailija Risto Isomäki. Ja Risto oli sitten antanut tälle Sarjainfo-lehdelle nimenomaan kunniamaininnan visuaalisuudesta. Aino Sutinen, miltä tämä kuulostaa? Onko teidän lehti visuaalinen? Tämä on tosi ilo kuulla tällainen. Se oli vielä visuaalisesti elämyksellisiä, jos ollaan ihan tarkkoja. Wow. Ja sitähän se tietysti sarjakuvalehti onkin, mutta kerro lehti teidän lehdestä Aino. Joo, varmasti sarjakuvataiteilijat tekee niin monenlaista hienoa, että niitä nostamalla me voidaan. Joo, kiitos esimerkiksi meidän ulkoasusuunnittelijataiteilija Ville Manniselle tästä. Ja lehdestä sen verran, että Sarjainfo on vuodesta 1972 ilmestynyt 4 kertaa vuodessa. Se on varmaan kaikkein pitkäikäisimpiä nimenomaan sarjakuvalehtiä Suomessa, tai siis tämmöisiä sarjakuvaa käsitteleviä lehtiä, eikö vaan? Näin, niitä muita, jotka kirjoittaa sarjakuvasta sillä tavalla. Ja, eli on siis sarjakuvaa julkaisevia lehtiä, mutta tämä on tämä Suomen sarjakuvakulttuurin lehti. Paljon teillä on lukijoita, mikä teidän painossa? Painossa oli nyt 1200. Mitäs sarjakuvaskeneen kuuluu? Mitä tapahtuu tällä hetkellä? Tapahtuu kyllä tosi kiinnostavia juttuja ja tulee uusia tekijöitä. Ja Suomessa tehdään tosi monimuotoista sarjakuvaa. Eli suomalainen sarjakuva ei ole niin jäykästi kiinni missään genreissä kuin monissa muissa maissa, vaan on hirveän semmoinen vapaa kenttä ja on paljon erilaisia tyylejä. Onko se poliittista nykyään vai onko se tämmöistä, miten sanoisi, eksistentiaalista itsensä katsovaa, vai minkä tyyppistä suomalainen sarjakuva on tällä hetkellä? Niin, kumpaankin. On itse asiassa aika paljon poliittista ja sellaista kantaa ottavaa ja myös sellaista ikään kuin dokumentaarista. Me tehtiin dokumentaarisen sarjakuvan erikoisnumero tänä vuonna, että meillä on välillä teemanumeroita. On ollut nettisarjakuvasta, lasten sarjakuvasta, virolaisesta sarjakuvasta esimerkiksi. Ja viimeksi kirjoitettiin esimerkiksi terveyssarjakuvasta, joka on sama kuin graphic medicine, joka on tällainen nouseva genre. Eli tehdään terveydenhuoltoon ja tieteeseen liittyviä asioita tunnetuksi sarjakuvan kautta. Sellaista niin kuin opetussarjakuvaa tai tällaista. Se voi olla niin kuin mitä Marx sanoi tai tämän tyyppistä sarjakuvana. Niitäkin on, joo. Siis sarjakuva voi olla myös tällaiseen tiedonvälitykseen ikään kuin populaareissa tietokirjoissa. Mutta onko ne niin kuin valistuksella, jos puhut terveyssarjakuvasta, niin onko se nyt sitten niin kuin, että tällainen on tuberkuloosi vai? Se voi olla sitä tai se voi olla usein sellaista kokemusasiantuntijoiden. Esimerkiksi Viivi Rintanen on haastatellut mielenterveysongelmista ihmisiä ja tehnyt tosi upeita sarjakuvia tällaisista tosi vaikeista aiheista. Joo, joo. Siinä suhteessa sarjakuva ehkä metodina toimii jotenkin eri tavalla kuin kirjallisuus, vai mitä luulet? Totta kai niin kuin tämmöinen autofiktio tai autodokumentaarisuus niin kuin kirjallisuudessakin toimii, mutta mitä se sarjakuva tuo siihen sun mielestä lisää? Niin kuin tuossa oli visuaalisuudessa palkintokin, niin se tuo tietenkin visuaalisuuden, minkä voi sitten toteuttaa niin monella eri tavalla, että jokainen sarjakuva näyttää erilaiselta. Ja jos tehdään vaikka dokumentaarista sarjakuvaa, niin siitä voi tulla sellainen uudenlainen taso siihen, kun valitaan se tapa, jolla asioista piirretään, ja sen ei tarvitse olla täysin realistinen tietenkään. Jos otetaan tuo teidän viimeinen numero, onko se mikä näistä, mikä sulla on? Se on se, mikä on sulla. Niin mitä tässä esimerkiksi on, että jos sun pitää niinku kertoa lukijoille tai mahdollisille lukijoille, jotka tunne lehteä, niin mitä tässä lehdessä on sisällä? Siinä on ensin Karstein Wallesta, joka on norjalais-suomalainen tekijä, tämä pääjuttu. Eli meillä aina nostetaan yksi. Karstein on meillä voimassakin tekijä poliittisena pilakuvapiirteinä, tuttu. Huomasin, kaveri. Joo. Oli just aloittanut pilapiirrospalstan, joo, mikä on kiinnostavaa. Mutta Karsteinista on juttu täällä ja mitäs muuta? Siinä on esimerkiksi siitä, miten sarjakuvassa käytetään viittomakieltä.
Sitten siinä on esimerkiksi, mitä siinä olikaan? Siinä on essee siitä, kuinka tartuntatauteja sarjakuvissa käsitellään metaforina ja muuten. Ja sitten on tatuoinneista. Siinä on sarjakuva tatuoinneista. Me järjestettiin Helsingin sarjakuvafestereille kilpailu ja etittiin parasta sarjakuvatatuointia Suomessa. Tähän mahtavaa. Kyllä, kyllä. Miten tätä lehteä saa? Mistä tätä löytää siis? Sitä voi ostaa. No, hyvistä kirjakaupoista. Esimerkiksi Helsingissä Akateemisesta, Rosebudista. Muualla esimerkiksi Turun sarjakuvakaupasta voi ostaa tai tilata. No, netistä tietysti löytää, mutta niin kuin. Niin, voi siis tilata, voi liittyä Suomen sarjakuvaseuran jäseneksi ja tilata kotiin. Mutta sarjakuva ja ylipäänsä näiden kulttuuri- ja mielipidelehtien osalta aina haaste on se, että miten yleisö sen mistään saa tai löytää. Et niin kun, mitä keinoja teillä on? Onko teillä jotain tilaajakampanjaa tai muita? Miten teillä menee ylipäänsä noin taloudellisesti tämmöisessä hetkessä? Se tilaajamäärä on koko ajan vähän kasvanut, mutta onhan se marginaalista niin kuin muillakin kulttuurilehdillä, että mä usein ajattelen, että kulttuurilehtien ongelmat on yhteisiä ja just tämä, että ollaan aika marginaalissa. Ja että niitä ei välttämättä helposti löydetä. Se liittyy sarjakuvaseuran muuhunkin toimintaan, eli sarjakuvakursseihin, sarjakuvafestareihin, galleriaan. Niin sieltä aina myös sitten löydetään sarjakuvaseuran jäsenyys ja sarjainfo. Miten tämä korona on vaikuttanut teidän toimintaan? Ainakin nuo sarjakuvafestarit jäi kokonaan väliin tänä vuonna, mikä oli vahinko. Mutta lehti nyt tietysti putputtaa omalla tavalla, että sitä voi lukea vaikka karanteenissa. Niinpä, ja tehdä etänä. Mutta eniten on vaikuttanut sarjakuvafestareihin, joka järjestettiin vähän niin kuin tällaisena videolavana tänä vuonna, pienempänä. Niin vähän niin kuin nyt tässäkin tämä meidänkin osuus kirjamessuille, siis kultin osuus on nyt hoidettu tällä lailla interaktiivisesti tai internetaktiivisesti, sanotaanko näin. Aino, sano vielä lopuksi jotain, miten sä kannustaisit ylipäänsä kulttuuri- ja mielipidelehtien tekijöitä toimimaan ja tekemään niitä lehtiä? Sä sanoit äsken, että niin kuin ollaan tavallaan samassa veneessä, niin kuin ollaankin. Mutta minkälaista niin kuin terveistä siihen alan keskinäiseen urakointiin? No, mä ajattelen, että kulttuurilehdillä on tärkeä tehtävä esimerkiksi tallentaa historiaa ja esimerkiksi kirjoittaa asioista syvemmin. Meidän lehdessä mä oon ajatellut, että esimerkiksi pidemmät kirja-arvostelut on sellaisia, jotka alkaa isoissa lehdissä vähentyä. Se on totta, kulttuurikritiikki vähenee koko ajan. Ehkä meidän täytyy yhdessä yrittää tehdä sille mahdollisimman paljon. Onnea vielä myös kultin puolesta. Kiva, että Risto nosti teidän lehteä. Loistavaa, Aino. Kiitos paljon. Hyvää. Ihan mahtavaa. Hyvää jatkoa. Hei hei.